Espoon keskuksessa järjestettiin maanantai-iltana asunnottomien yötapahtuma. Asunnottomien yötä vietetään 17. lokakuuta YK:n köyhyyden ja syrjäytymisen vastaisena päivänä. Tapahtuma järjestettiin tänä vuonna jo yli 20 paikkakunnalla. Mitä mieltä olet tästä asunnottomien yötapahtumasta? Tämä on hieno tapahtuma. Tämä alleviivataan tosi tärkeä niin kuin yhteiskunnallisen ongelma. Edelleen polttavuutta. Ja itse asiassa olen ollut ihan alusta saakka mukana jo. Ties koskahan tämä ensimmäistä kertaa olikaan. Silloin se oli eduskuntatalon portailla. Tekeekö Espoon kaupunki sun mielestä tarpeeksi asunnottomuuden parantamiseksi? No, Espoo on parantanut juoksua, sanotaan niin, tässä viimeisen 10 vuoden aikana. Toki siihen nyt vähän vaikuttanut se, että asuntorahastot ja pitkäaikaisasunnottomuuden vähentämisohjelma on sitä rahaa tuonut myös niin kuin Espooseen ja Vantaalle. Mutta vielä on aika paljon petrattavaa. Miten näet asunnottomuuden kehityksen Suomessa? Siis asunnottomuushan on niin kuin tosi isojen yhteiskunnallisten prosessien tietynlainen tiivistymä. Siellä on takana elinkeinopolitiikan, niin kuin aluepolitiikan ja ylipäänsä yhteiskuntapolitiikan, työvoimapolitiikan niin kuin epäonnistumiset ja niiden sit, niin kuin tavallaan näkyminen tässä niin kuin kaikkein rujoimmassa muodossa, eli asunnottomuudessa. Tässä suhteessa nyt valitettavasti yhteiskunnan kehitys ei näytä hyvältä. Siis asunnottomuuden vähentämisen tehdyt niin kuin täsmäohjelmat on tärkeitä, mutta sitä isoa ongelmaa ei kuitenkaan ratkaise, koska taustalla on pula asunnosta ja on pula työstä, jolla ihmiset voisivat itse hankkia sen niin kuin kohtuullisen asumisen itselle. Pula kohtuuhintaisesta asunnosta on hirveän monen asian niin kuin summa, asunnottomuus. Voidaanko asunnottomuudesta päästä kokonaan eroon? No, ehkä siinä tilanteessa, jossa muuttoliike täysin tyrehtyy ja syntyvyys loppuu ja vaikka mitä. Siis semmoinen tulevaisuuden kuva, jota jotkut jopa ennustaa Suomelle, että tässä tulee tämmöinen harmaampien niin kuin ihmisten maa, jotka sitten vaan jököttää jossain omissa paikoissa. En mä usko, siis tietty yhteiskunnan muutos jatkuvasti tuottaa siis tietyn määrän varmaan asunnottomuutta, mutta tämmöistä niin kuin joukkomittaista ongelmasta pois pääsyä pitäisi olla kyllä mahdollista. Mitä mieltä olet tästä tapahtumasta? No, tämä on mun mielestä tosi silleen, niin kuin meidän espoolaisten toimijoiden aika hyvä yhteistyö silleen, että me puhalletaan yhteen hiileen ja järjestetään tämmöinen tapahtuma. Tämä asunnottomuus on tosi iso ja vakava asia, niin tässä yhdessä niin tämän tapahtuman kautta pyritään siihen vaikuttamaan ja tuomaan näiden asunnottomien ihmisten ääni esille. Musta hyvin ikävä, että tämmöisiä tapahtumia joudutaan pitämään. Mitä mieltä saat tästä tapahtuman kehityksestä vuosien saatossa? Tämä menee ehkä enemmän nykyään jo tämmöisessä massatapahtumassa, missä pitää olla jo viihdettäkin mukana, että saadaan ihmiset kiinnostumaan tapahtumasta. Mutta tänä vuonna meillä oli hieno tilanne, me saatiin tulien sytyttäjäksi entisiä asunnottomia ja nykyisiä asunnottomia. Palataan juurille. No, tämä on mun mielestä tosi silleen, niin kuin meidän espoolaisten toimijoiden aika hyvä yhteistyö silleen, että me puhalletaan yhteen hiileen ja järjestetään tämmöinen tapahtuma. Tämä asunnottomuus on tosi iso ja vakava asia niin tässä yhdessä. Niin tämän tapahtuman kautta pyritään siihen vaikuttamaan ja tuomaan näiden asunnottomien ihmisten ääni esille. Onko sulla asunnottomuus koskettanut millään tavalla lähipiiriä? Mun isä on ollut aikanaan pienen kaupungin sosiaalijohtaja ja on järjestänyt paljon asuntoja asunnottomille. Mä itse olen järjestänyt nyt Kuninkaankallion yksikön yhteydessä haastattelut 150 ihmiselle ja tehnyt palveluohjaajasta järjestänyt asuntoja. Mitä vaikutusta uskot tällä tapahtumalla olevan? No, varmaan ainakin se, että saadaan ääni siis asunnottomille ja tämmöinen ongelma on oikeasti olemassa. Ei tämä nyt hirveästi varmaan mediaa sinänsä kiinnosta, mutta kuitenkin ihmiset ja tietysti meidän asunnottomille ihmisille, että on tärkeää, että joku meidän huoliansa pitää. Nauroitpaan, mun lempiväri oli tummanpunainen, kun olin lapsi ja sitten nainen. Niin, mikä fiilis nyt, kun esitys on ohi? Tuntuu hyvältä. Että kylmä on, mutta sitten niin kuin hyvä ajatus takana, niin se tuo sitten kuitenkin lämpöä, että
tavoitteena olisi, että olisi hienoa, että ei tällaista tarvitsisi enää järjestää. Mutta jos tarvii, niin tulee kyllä toistekin. Mitä päädyit esiintyä tänne Espooseen? No, kun kysyttiin ja se oli aika semmoinen selkeä, kun katsoi kalenterista, että se mahtuu tähän näin, niin, kyllä sen tietää, täällä on niin kylmä ja on se niinku ihan kauhea asia, että joku joutuu olemaan ilman kotia ja kylmässä, niin asia mikä koskettaa. Mitä mieltä olet tästä asunnottomia tapahtumasta? Tämä on oikein hienoa, että tällaisia järjestetään, että saadaan asia kuuluvia. Pidetään toisista huolta. Tapahtuma on hienoa ja se on hyvä, että tämä tilanne on vähän mennyt parempaan suuntaan. Että jos haluttaisiin tehdä enemmän, voidaan tehdä enemmän. Kysymys on pelkästään tahdosta, mistään muuta ei kysymys. Et kyllä niin kuin Suomessa on 4 vuoden aikaa ja suuri osa on kylmää vuoden aikaa. Et ei se ole helppoa kellään. Ymmärrän hyvin kyllä niitä, jotka ovat tahtomatta joutuneet työpaikan menetyksen, avioeron tai muun tapauksen johdosta asunnottomaksi. Jokainen tässä vanhanvirassa jossain vaiheessa joutuu johonkin kriisipaikkaan syystä tai toisesta, jota en tiedä. Ihan lämmin käsi, ei paljon niin kuin lämmitä talvipakkasella kyllä ketään.